lopeta. Me olisi synty tuossa yhtenä aamuna töihin ajellessa tuossa Ilomatsin tiellä, niin ihan hirveen hyvä visio aurinkon nousu kuvista. Ja nyt sattuu hyvää tämmönen pappalua aamu, niin on meillä viimeinen tämmönen kirkas päivä, että mä pakkasen. Pakkaseksi on päätteeksi, niin 27 astetta oli pakkasta meidän mittarissa tänä aamuna. Ja minä nyt käyn kokeilemassa sitä onnistuuko se mun toteutus. Siinä on monta mutta. Voipihan se olla, että se aurinko ei enää tänä aamuna ole siinä asetussa, missä minä toivon. Asetus silleen siihen paikkaan. Koska maapallohan pyörii ja niin edespäin, niin ja se aurinko nousu ajankohtahan on jo aikaistunut. Ja se varmaan pikkusen eri kohdasta noussutkin tälle rajakoulun opeilla ajateltuna, niin. Katsotaan miten siinä käypi, mutta tännähän on vuosipäivä, kun me viime vuonna, tai oikeastaan eilen oli, viime vuonna ensimmäisen kerran kuvasin ilveksiä droneella eilen. Ja tänä päivänä kuvasin niitä sitten tuossa kissarinteessä, niin ilman, tai ihan maatasaltakin näin sen petuen. Ja sain yhden valokuvan sen emän perspeilistä siinä. Niin kaatelen samalla vähän ilveksin jälkiä. Joten tässä videolla niin näytän pikkusen ennennäkemätöntä videoonkin, semmoista mitä ette varmaan ikinä nähnyt, niin muistatkohan katsoa video loppuun asti. Käyn sitten lentelemässä pikkusen ja kahtelin jossain sitten tuossa aurinkonousun jälkeen, niin hirviä nähty droneella. Hyvä lentokeli. Olkaa matkassa! No, terve! Eiku, mitä se? Noniin. Ei tää mun visio ihan toteutunut. Minä silloin ensin kahoin, kun ajoin tuolta Kuusjärvelle Revonkiläntien risteyksen jälkeen, niin aurinko oli hyvin matalalla tuossa melkein tien piällä. Tää oli oikeastaan ihan tien piällä. Se oli niin iso, että se peitti koko tuon tien. Tai se oli niin matalalla. Ja se oli semmoinen ihan punainen ja se ilmakehä teki sen jotenkin jännä sille, että se oli ihan terävä rajainen. Se ei tuolle loimottane kuin nyt, ja nyt se ei ole ennen semmonen. Se jotenkin tuntui, että se oli kerran elämässä tilaisuus se. Vai kun oli kiire töihin, vai mikä se on se? Nyt se on siinä keskellä tietä. Katsotaan, ei tulisi aaltoja, niin otan muutaman kuvan. Joo, ei tosiaan tullut niistä semmosia, kun minä olisin haapeillut. Se oli tosissaan silloin yhtenä aamuna, niin se oli aurinko oli melko matalalla. Se ilmakehä teki sen jotenkin silleen, että se oli ihan terävä reunainen ja ihan semmonen punainen. Ja valtavan suuri. Se jotenkin siis kun en ole ikinä aurinko nähnyt aurinkonousun aika noin suurena. Se jotenkin niin ne olosuhteet tuli niin kohdalla. Vai eihän se tänä aamuna ennen ollut semmonen. Silloin en kerinyt kuvata sitä, kun piti mennä töihin. Ja olin niin kuin aina niin kiireessä. Jotta se saattaa olla semmonen kerran eläessään tilaisuus kuvata niin hienoa. Tässä tien vielä semmonen. Tai se hetki oli semmonen. En varmaan unoha ikinä sitä, että siinä oli niinku aurinko aseto ja sitten se ihan kaikki oli kohdalla. Ja se on symmetrisesti vielä hieno, kun se oli ihan keskellä tielinjo. Nytkin yritin sitä suoha siihen, mutta eihän sitä tullut mitään, kun tässä on kuitenkin autoliikennettä niin paljon tähän aikaan aamusta, että Jotta pitää vähän varroa tuossa ja koko ajan saa pelaa varpailla ja hyppii tuosta tieltä pois, että en jää kenenkään alle, en lähde omaa henki eikä muihin henki tuossa hommassa. Enkä syyllisty liikenneturvallisuuden vaarantamiseen. No niin joo, ei sitä tosiaan tullut ihan semmoista kuin haaveili, mutta on vähän yritetty ja näin vähän hieno. Taas yhden hienon auringonlaskun ellässän lisse. Auringon nöysyn näin ellässäni lisse. Katsotaan vähän niitä ilveksiä ja hirvenjälkkiä seuraavaksi. Ja kokeillaan dronella nyt niihin. Aika vilipone. Varmaan on tuossa
Kuusmuron suoralla, kun tuossa alempana käveli, niin 30 pakkana. Tuo on aika kylmä paikka tuo. Ja tuo ei ole niin kylmä, kun tuon tuosta tuon Hömönkankaan kohta, niin siinä on aina semmoinen, että se helposti putoaa tuosta Kuusjärven lämpötilasta kylmänä aamuna, niin 3-4 astetta vielä siinä. Se on tosi, tosi kylmä paikka. Nyt on tuolla nätit ilmeksen jäljet tässä. Mä en ole ihan varma, kuin viime öössä. Mihinkäs päin nämä männät? Ei ole viimeiset nämä sottuna edelliset. Mennään meille pihaan päin. Tässä on muuten näitä enemmän, niin mahtaa pentuporukkaa. Sieltä on tullut oikein pitkillä. Eikä jää äneestä johon. No. Sitten tästä on mennyt. Samman jälkeen on polkinneet nuo tuossa. En osu kyllä Sanna. Tuosta on kyllä mänty kahdesti ainakin tuonne ja kerran on tullut takaisin tielle ja tuosta on tullut tielle, mutta tuolta on sitten mänty. Niin tota... Voipihan se olla, että ne on tota... Tässä on käynyt penkala. Tätä jänistähän on tässä jaa tänne. Jännäköinen tulee vaan jälkkinään ensinnäkin. Tää on jäljellä tuonne Mikonnimentin suuntaan ja katso sieltä tästä risteystä. Joo. Tästä nää on tulleet tielle. Huonosti näkyy tuossa härmällä. On sitä tullut tuota 12 samasta jäljestä ja sitten tästä on tullut vähän reippampaa vauhtia tämä yksi. Aika täsmällisiä. Eilispäivänä vuosi sitten niin samaa emää. Koska me ollaan tästä riistäkamerakuvia, minä tunnen tuon emän. Niin tota... Mutta eri pennut tietenkin, koska viime vuonna nämä pennut ei ollut syntynytkään. Niin silloin menivät tuosta. Ja silloin kuvasin droneella ne. Ja tota... Nyt ovat taas menneet tuohon samaan teihin väliin. Tai jos seuraava tie vastaan tuota kahta, niin tullaanko yli sinne. Ja sitten me selvitän sen ilmakumpaus poklomi sinne. Eipä ollut tullut tie yli tuosta. Tuossa pieni teeriparmi oli joka pusikossa, mutta tuota ilmeksi ei näkynyt. Eikä yksi ehkä hirveet tuoreita hirveen jälkeen näkynyt. Että tuohon ne väliin jääpi. On niin iso tuo väli, että en lähde tuota hiihtämällä halakommaa. Ja niin tota... Niin paljon tilloa tuossa ilmeisesti ja hirmu vaikeat paikat on piileskellä. En tämä oikein löyvä sieltä. Mutta vuosi sitten niin tästä olivat kulkeneet tämän tie yli monta kertaa. Tuosta oli ihan tuoreet jäljet päivällä kun minä huomasin. Ja tota, siinä oli taas se töpöemä ja sitten kakkospenikat. Ja minä tästä nostin droneen ilmaan. Ja tuohon lensin tuohon aukon laittaan ja läkkeen pitkin. No ei se oikein johtanut mihinkään. Sitten kävin tuossa tien toisella puolella, lensi muutaman saman metrin pätkän. Tuosta mäeltä hyvin näki, pystyi lentämään ihan tuonempo. Tästä ensin lensi ja sitten siirryin tuonne tuokse ja sieltä lensi. Ja tota, ei löytynä. Ja sitten ihan tuohon kuusen taimikon reunassa seisoi ja siitä lensi ja tuohon taimikon piälle. Niin siinä hoksasin, niin ei ollut kun vähän alun toista 100 metriä minusta matkoa, niin pötköttivät siinä hangella. Ihan avoimessa kohdassa kuusikon sisässä, niin siinä oli niinku kaksi näkyy siinä. Ja tota, minä vähän lähemmäksi laskin, että onko siinä ilivekset. Ja sitten se toinen pikkusen liikahti, niin katsoin, että no onhan nämä. Ja ne vaan piäkenossa kahtelivat tälle, että mikä se pörrää siinä piällä.
Sitten ne pikkusen sääkähti, ne vähän hyppäsivät vähän rivakammin joku vajaa 100 metriä siitä. Mut sitten ne jäi vaan puihin alle kaahtelemaan ja sitten siinä tuli se kolmaskin. Mä en muista, että oliko siinä emä ja penikka ensin vai penikat kesken ja se emä oli sivuunpana. Mutta kuitenkin sitten, niin, sitten ne jäivät risteilemään sen roneen alle. Ihan pennut välillä kissailivat siinä välillä. Ja en ne oikein välittänä sitä mitään. Milloin loppu akku, milloin siinä takaisin. Ja sitten milloin siinä uudestaan siihen pieleen, ne oli samassa kohtaa. Ja siihen ne jäi sitten. Sitten me vielä seuraavana aamuna hiihin kierrokseen tuon, eli niin kuin tänä aamuna vuosi sitten. Hiihin tuon alueen oli edelleen, siinä oli tappunut tuossa toisen jeniksen. Siis silloin oli tappunut jo ekaan, kun me kuvasin niitä. Ja ne tappui vielä toisen jeniksen tuohon taimikkoon. Ja sen olivat ruohanneet tuosta sähkölinjan yli tuonne pohjoista kohti. Ja sitten yhteen pihapiiriin menivät ja siinä hävisi minulle ne jäljet. No niin, nyt on selvästi ilvekset ottanut jäniksen. Ja ovat edelleen tuossa eilisessä motissa minun laskujen mukaan. Tuonempaa meni kahetille tuonne mäkkeen. Ja minun mielestä tässä rettutusjäljellä palas kahetille takaisin. Seurataan vastakarvaan tätä ja katsotaan, että missäkä ne on tappanut sen. Ja katsotaan, onko tuonne motin sisälle se vie sen. Tässä on korjannut näköjään vähän otetta. Aika paljon roikkunut tuolla tuuessa. Sitten ne kuitenkin tulivat tuosta yhden vanhan hevosajan vierestä, niin tulivat tuohon tielle. Tietä pitkin jatkoivat sitten keskijärille päin. Tai semmoista huvilatietä tuosta tuohon Saarilaman rantaan. Ja sitten me tuolta otin kopiin tuolta keskijärjeltä niistä jäljistä ja kiersin tuohon kissarintteessä sen pienen mottiin ja sitten siinä illalla kuuntelin, kun ne juttelivat ja touhusivat siinä rintteessä. Mourusivat toisilleen ja haukahtelivat siinä, kun ne oli vähän erillään silloin illalla siinä. Ja siinä näin se emään. Mut sitten en sanonut sitä, kun se hyvin hätäisen kuvaan. Minulla oli kamera semmoselle, siinä on semmoinen avokallion paatti, minulla oli siellä alapuolella, niin minulla oli siihen kamera tarkennettu jo valmiiksi. Mulla oli ihan semmoinen olo, että se siihen noussa. Arvatko, kun minä tälleen kuuntelin, kun joku haukahti tuolla ja sitten haukahti tuolla. Ja sitten kahoin siihen pieleen, niin eikö se emänä kota keskellä sitä kallioa. Suora etsimen. Ja siinä vaiheessa, kun minä pistän näpin siihen laukasimelle, niin se hyppivää pois. Ei onnistunut. Muuta kuin ihan persestä sain kuva, että näki, että ilves siinä on. Niin. Mehän kutuu sitä töpöä ilveksessä sen takia, kun sitä puuttuu sitä emältä, niin tuo hännän pää, se musta häntä, hännän kärki puuttuu, se on kaattunut johon, niin sillä on semmoinen lyhyt häntä, niin sen tähän sitten on tullut töpöä häntä. Minä näin sen tuossa Hiirityvaran tiellä, jo 2017, olisiko ollut 10.3. niin silloin kuvasin sitä, se oli kakkospenikotten kanssa silloin liikkeellä siinä ja eli näin ollen se tekee sitä vähintään 7-vuotiaan tällä hetkellä sitä elukasta. Sitten se on käynyt meidän pihassa monta kertaa. Ja sitten minä olen seurannut sitä kiihtelysvaaraan. Minä olen seurannut sitä Selekkiin kylälle useamman kerran, kun se on käynyt meille. Se on tehnyt pentuja hyvästi. Se oli parina vuonna oli välissä, että sillä oli vain ykköspenikat tai ykköspentu. Ja nyt sitten kun on ollut kovasti jäniksi, niin nyt se on tehnyt nytkin sillä on kakkospenikat. Ja viime talvena oli kakkoset. Sitten silloin 2017 sillä oli tosiaan kakkoset. Siinä on jo 6 pentua, 7, 8 on ne ykköset. Ja siinä välissä niin on jotakin semmosia vuosia ollut, missä en ole ihan varmaksi saanut, että mitä sillä on.
en tiedä sitten missä asti liikkuu tuolla Koverossa päin, kun monesti on nähnyt se Löytäjärveltä jatkavan suuntansa tuonne päin, että mihinkä se männyy. Mutta tosiaan, niin se silloin yhdenkin kerran, oliko se viime talvena vai toisessa talvena, se kävi meidän pihassa parina yönä niiden pentujen kanssa niitä rusakoita jahtailemassa, ja sitten selekkille ilmestyi sitten sinne kylälle jahtaili. Ja sitten siitä pikkuhiljaa siirtyi, niin muutaman aamun sen jälkeen seurasin sitä, niin sitten meni tuonne Heinävaaraan ja hävisi kohti kiihtelystä. Että isolla alueella se liikkuu tuommoinen ilves. Onko minä nyt nähnyt sen pentujen kanssa niin 3 kertaa ihan omiin pieniin silmiin? Mukava sille, että se ilveksen pesää joskus. Sehän se, kun se joskus silloin loppukevästä tekköi ne penikät tuonne johon, niin mihinkä tekköikö johon kuusen perseessä, vaan tekköi jonnekin tuulenkaavon alle tai kallion louhen, niin sehän sitten pitää niitä pentuja siinä paikalla ja sehän kiertää semmoista ehkä 1,5 kilometrin lenkkiä. Näin minulle on kerrottu. Niin siinä pentujen ympärillä elää siinä ihan lähistössä eikä jätä niitä sen eteemmäs. Ja sitten joskus elokuun tai alkusyksyn aikana, niin ne lähtee sitten vähän enemmän ne pennut liikkeelle siitä, mutta sitten silloinhan ne ei juurikaan harhaile ne emättälä niin kuin siellä tiellä, että ne on pentujen läheisyydestä. Ne, mitkä sitten kuleeksi enemmän, niin ne on niitä aikaisia tai niitä kolleja sitten, mitkä liikkuu. Niillähän ei ole pentuja, nehän ei kule niiden kanssa porukassa, eikä niillä ole perhe-elämää siinä mielessä nuulla. Toisin kuin esimerkiksi ahmoilla, ja vaikka ahmaahan aina väitettä erakkoeläimeksi, mutta tuossa kun on seurannut ahmoa aika, voisin sanoa, että aika paljon on seurannut ahmoja, niin esimerkiksi silloin kun ahmon pesä oli tuossa minulla tiijossa, niin siinähän se pentujen kuoriutumisen aika, niin sehän kävi se uros monta kertaa siinä ja näyttäytyi hyvin usein siinä pesällä sen naaran luona. Että se varmaan sitten se ahma kuitenkin kiertää, se uros, niin kiertää ihan valtavan suurella alueella. Että sillä on varmaan niin kuin puolta tätä itteistä Pohjois-Karjalaa se elinalueena. Se sillä alueella kaikki penikat laittaa alueelle niiden tyttöahmojen kanssa. Ja sitten se kulukkee ja se ristelee niiden sen harmisen luona vähän siellä tiellä. Se on yllättävää. Mitä ei moni niin kuin hoksaa ahmasta ensinkin, että ahmallahan on tämmöinen käyttäytyminen, ja nyt talvella varsinkin näkee, että kun 2 ahmaa liikkuu, niin sehän on monesti, kun jälkiä näkyy, että on 2 ahman jäljet porukassa, niin siinä kulukkee kollia sitten se tyttöahma. Tai se uros ja tyttöahma, niin kulukkoo porukassa. Ei suinkaan mikään pentue eikä tämmöinen. Nähän, pennuthan syntyy nyt tähän aikaan talvesta, siis tammi-helmikuussa. Vähän niin kuin karhullakin, ja sitten nehän on siellä lumipesässä niin pitkään tuonne keväälle asti, tai sekin pesäkentä ympäristössä, ja sitten niin kuin alkukesästä lähtevät liikkeelle. Ja sitten ne hajoavat sitten syksyllä ne pentuudet. Mutta kahtukkepa, löysin uuden ilveksen jäljen. Tää on ihan yksinäinen ilves. Siinä on jotakin huikaisevan kaunista tuossa ilveksen jäljessä, kun se menee tepsuttelulla. Hei, nyt meni Tuomo lankaan. Tässähän on tämä pentuporukka. Sehän on tullut tänne ihan meidän pihan lähelle. Noin samma ja noin tarkkaan polokkevat. Katsokkepa. Tuolla kattaa erkkaan tuolla jäljellä. Eikö jänis on kyllä tässä? Tässä on pysäytty jäniksen jäljellä. Tuonne ne jatkuu. Pitää pikkusen pitää kyllä silmällä. Huomisaamulle on muuten tulossa ihan huippu jäljenkahanti keliin, nimittäin lupaan vaan tälle iltayölle 8 senttiä lunta. Niin huomenna mä jatkan tässä ilvesharrastuksessa kyllä.
leikkinneet ovat tien. Kisailleet hirveästi. Penkala hyppinneet ja tässä on paininut penikat ja tietä pitkin jatkuu samaa ralli tuonne päin. No mutta sen verran matkaa tullut, että nää saat syyn, niin olet tässä aika lähellä. Tuostahan on kurva tuonne mäkkeen on jäljet. Tietenkin tällä välin vähän lunta sattuppii. Tuonne männy. Tuossa olisi hirmu nätti tuota semmonen kallio tuossa vielä, tuossa vasemmalla kädellä. Vähän tuonempoa meni ne kaksi meni ja tämä jatko tuosta. Ne on varmaan kiertänyt tämän kentipakon. Aikanaan yksi ilves ammuttiin tuosta. Tuossa oli tuossa kuusikon reunassa oli tuossa. Siinä meni jo kappeen. Kappeen mehtä juotti on siinä toisella puolella. Oli silloin vähän matalampi tuo taimikko. Niin. Siinä oli yksi passissa. Ja sitten se jälki. Minä ihan tarkkaan muista, miten se meni. Jostain se tuosta kuitenkin kierteli ja arvin vein tuohon mäkkeen, lipasin irti siihen jäljelle. Ja samaan tien pamaati tässä. Ja se oli ihan iso ilves. Se tuli tuolta se tuli heti, kun se kuuli, että koira tulloo jäljelle. Läks siitä ja pääs vähän huonosti käyvä siihen. Niin se juostus. Se ilmestyi tuossa semmoisen 150 metriä meni semmoisen kallion sisse. Mutta se oli ihan siinä näkyvillä. Mutta siitä on synnyt on anteeksi annettu ja ilmes olisi nyt kuollut jo vanahuutta, jos olisi hengissä. Silloin oltiin ihan innokkaita vielä metäättelemään kaikenlaista. Niin. Kävi äsken Ronellakin lensin tuon mäen tuosta ja kahoin, että olisiko sattunut olemaan siinä nätillä paikalla, mutta eipä ollut. Mutta tosissaan illaksi tekee ihan, tai huomiselle aamulle tekee ihan timanttisen jäljenkahontikielin. 8 senttiä lupasi lunta tälle iltoon, niin aamulla minä yritän vähän viritellä jotakin kuvaushommaa noihin ilvisten kanssa, kun nyt suurin piirtein tiedä missä päin nuo on. Nimittäin tähän ne jäi, minä ajoin autolla tuon mottiin tuon kierroksen. Olisi pitänyt suksella halakasta, jos ollut paremmin aikoja katsoa pienempää mottia ja yrittää siitä löytää. Jos sille olisi käynyt varovasti lentämässä. Droneella kun lentellä, niin sinnekin pitää tietenkin muistaa, että ei nyt ihan ilmeisesti hättyytä niitä elukoita. Se on niille vähän outo. Outo kapista. Kuten on monta kertaa nähnyt, niin ei ole ihan hirveästi sitä pelkää. Pedot ei pahemmin välitä sitä mitään. Se evoluutio ei ole oikein muokannut tuota ahmoja. Tai ilvestä ja ahmoja, karhuja, näitä nisäkkäitä kohta, niin ei ollut muokannut hirveästi jotta taivaalla olisi vihollisia niille pahemmin semmoisille nisäkkäille, kun dinosaurukset on kaikki kuollut sukupuuttoja aikoja sitten. Joo, niin se hauki! En ole kahtonut, että kuka se oikein osasi arvata lähimmäksi, niin se oli tasan 2,5 kiloa. Ja sekin hauki on nyt syöty. Niin 2,5 kilon kala oli se. Seuraava video minä julkaisen sitten, kuka sen arvas lähimmäksi. Juu. Ei mitään. Kiitos kaikille, ketkä kahtoi tänne asti. Palataan asiaan. Mie julkaisen tähän johonkin tähän kanavalle niin pitemmän pätkän niistä ilveksistä, siitä lentoretkestä, mutta tässä nyt oli tämmöstä, että varmasti on ennen tai mie en ole ainakaan nähnyt missä ennen ilmakuvattua ilveksiä. Ainakaan Suomessa. Mie tiedän, että sen jälkeen se on tehty, mutta mie on ihan varma, että mie olin kyllä ainakin ensimmäinen, kuka julkaisi sitä yhtään kuvoa sillä. Tai jos tiedätte, että joku on julkaissut, niin kertokaa ihmeessä ja sanokaa vielä päivämäärä, että milloin se tapahtui, niin mie usko. Joo. No, olokkahan kuulolla. Suunnitellaan taas uusia juttuja. No, terve!